Näin veteraanien päivänä haluan jakaa yhden ikonisen Raamatun kohdan Jeremian kirjasta, sen luvusta 29 ja 11. Minulla on omat suunnitelmani teitä varten, sanoo Herra. Minun ajatukseni ovat rauhan, eivätkä tuhon ajatuksia. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Tuossa luvussa 29 annetaan erilaisia ohjeita pakkosiirtolaisuudessa oleville juutalaisille ja myös tämä lupaus. Lupaus, joka on edelleen voimassa. Lupaus siitä, että Jumala on meidän kanssamme elämän jokaisena päivänä. Hän ei ole hylännyt luomakuntaa, vaikka välillä tuntuu siltä, etenkin kun katsoo maailman tilannetta, että missä Jumala on tämän kaiken keskellä. Ja vaikka vaikeuksien kohdatessa omassa elämässä, välillä tuntuu käsittämättömältä, että miten se taivaan isä, joka on kasteessa, kutsunut omakseen ja luvannut kulkea koko elämän matkan rinnalla, niin missä hän on. Mutta Herra on luvannut olla meidän kanssamme elämän jokaisena päivänä. Tuossa kohdassa vakuutetaan, että hänellä on suunnitelmat, ja ne suunnitelmat ovat hyviä. Riippumatta kaikesta siitä, mitä elämässämme tapahtuu, mitä maailmassa tapahtuu, voimme luottaa siihen, että Jumala on oikeudenmukainen, Jumala on hyvä ja Jumala rakastaa juuri sinua. Rukoillaan piispojen Ukrainan tilanteen edettyä ja sen pohjalta luoma rukous. Pyhä kolmiyhteinen Jumala, vahvista meissä toivoa, kun sodan uhka ahdistaa. Varjele Ukrainan kansaa. Säästä ihmiset sodan kärsimyksiltä. Suo etteivät perheet jää sen jalkoihin. Vahvista yhteyttä ihmisten, kansojen ja valtioiden välillä. Auta löytämään tie kestävään rauhaan ja sovintoon. Vapahtajamme Jeesus Kristus, tule sinä rauhaksi levottomiin sydämiimme. Tee meistä rauhasi välikappaleita työpaikoilla, luottamustoimissa ja ystävien parissa. Jeesuksen nimessä. Aamen. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Kuunnellaan Susannan musisointia. Sen jälkeen hyvää yötä.